kovaa joku sähköpyörällä. Mä olin huutamassa, autotieltä saa vaarallistu. Mä huusin, vaarallistu! Tos kohta. Mulla on kaljakauppaa kiire! Tää juhluu katsastus ja renkkaat on kyllä... Nyt pultti katkennu. Ei tää läpi mene. Mutta... Oho. Mutta tää ei... Katso luppu päähän ja katsellaan niitä. Ei tää kyllä läpi mene. Sulla on runko katki. Kyllä tää läpi menee kuule. Kyllä tää läpi meni. Moikka. Moikka. Kyllä se läpi meni. Joo, hyvä, hyvä. Saanko vielä paperit? Ei. Mä pistän merkintöihin, että hyväksi. Moro. Moro. Mullahan se ei siis katsastusoikeutta oo. Kyllä se vähän veti. Vähän. Voi tietää heti nois katiotyypit, mitä me ollaan tekemässä, kun meillä on vittu stiikat. Joo. Tunti seis! Pito ja on! Sekin nauraa meitsel. Ikkunat ei toimi ja kilvet on kiinni teipil. Se on 1.9 TDI Racing. Kun mun tullat on vanhalle mukaan dieselin. Nyt popaa uudin auki ja ne tulemaan min dieselistä. Koslauto keitan samassa kohtaa missä viimeiskin. Ja Pohjanmaavin laahas on takavan nippu sitelkiin. Kuskee mustaa tää kiesi vaatii karakteri. Silti mulla on messis pari blondia takapenkil. Ja niistä toinen on vaan frendi. Nyt toisenkaan makan pellil. Ja se kertoo kuin tää Seatti pesi se pojan penssi. Täällä on rullattu täällä jo 500 000. Sä voit lisää sun bemiin mut ketä kiinnostaa. Ja se kiillottaa, mä oon sun siskonkaan. Koita kiiottaa. Sä mitä näet on mun whippis on Seatti. Ja sä et koskaan nähnyt en paska autoa. Noi selitykset on ihan lähellä. Ajan tätä niinku tää ois Lamborghini Gallardo. Tää mitä näet on mun whippis on Seatti. Ja sä et koskaan nähnyt en paska autoa. Mutta mä ajan tätä niinku tää ois Lamborghini Gallardo. Mäkin starttii tää akkudellas tähän. Ei oo mitään hätää, ei vaan sammuteta tänään. Ei tää mee leimast läpi tää läpimätä. Mut välillä tää tuntuu musta siltä kun lentäisi hävittäjä. Myllyt yskii tää kytkin ei pidä yhtään. Ja nää pyyki ettei pyyhimmät tykitä. Pitä kypää, pidä kiinni niistä kahvoista vammast. Mut sit sä tykkäät. Älä pelkää kyllä mä kerron kun kyydistä pitää hyppää jää. Hikki valuu valmistaudu korttimailiin. Kaikki viivat kiinnissä ja silmistä on mamin laiviin. Opsin kautta tankeli ja ruusen dansissa parkkiin. Missä ei kanavista tuli puolista rattiin. Öljy vuotoon on luontoa pilaan. Me voidaan pelaa ristin olla huoltoa. Kirjaan sun nimi fiilaan. Ja sun mutsi fiilaan. Mut on sulle liikaa bro et sä kiisaa. Sä mitä näet on mun whippis on Seatti. Ja sä et oo koskaan nähnyt näin paska autoa. Mutta mä ajan tätä niinku tää ois Lamborghini Gallardo. Tää mitä näet on mun whippis on Seatti. Ja sä et oo koskaan nähnyt näin paska autoa. Mutta mä ajan tätä niinku. Oota, mä haluun käydä vetää kerran vielä. Käykö? Äkkiä! Ota, näytä sitä kuvaatko se? Kuvaa meidän. Pane ja Sone Paapiinit, Työ, Stepa Pyssykylästä, Dima Paltamosta. Ja meillä on dränkkiä, vuokra, autoja, kaupunkilaiskanoja. Taittuukohan tää tästä? Siinä on bileä viina. Nilkat näkyy! Sä tuut kipeeks. Mitäs mä tein? Mä kiljuin. Se varmaan kuuluu ulos kun kittäkin.
Ei en muuten laita. Voin nolata itteeni. Laita vittu sun uusiu, sun alkoi pelottaa. Joo. Kyllä se meni oikeesti ihan hyvin. Siisti duo mönkästä. Vai 3. Kaikilla koukkaa. Tai auto. Täällä on parempi meno kuin liitessä. Ai jaa. Ei oli se... Oikein. Jonse ei ujohtele. Jonse ei ujohtele ton mönkin. Aika hiljaa Hansku kyllä kyydissä. Se luottaa Jonsehan vittu. Mäkin. Mä en. Mulla on oma mönkä, niin kyllä se kippaa tuosta. Mulla ei oma mönkä, niin voisi näyttää. Kun omalla mönkällä mä oon kiinnostunut se kippaa. Vittu olisi semmosen leveä. Ne menee. Niin sulle ei kuulukaan pikku peiliskässä joka paikas meikkaat kuulina. Sut on nähty, ota mieluummin kätty tulemaan. Opin tää läksy nuorena, etkö sä älly Suomea makaa. Ei mulla riitä haarat levällä selällä, totta kai lepäämät. Älä vittu vitti herättää. Ihan kohta loppuu. Vuokra-autoja, kaupunkilaskanoja ja maalaisnautoja. Dränkkiä, vuokra-autoja, kaupunkilaskanoja. Nyt loppu kesken! Niin loppu! Vapautu suoralla! Hyi vittu. Ei pysty, ei enempää, ei pysty. Eiks pysty? Ei vittu, hapottaa, ei vittu. Lähellä sydänkohtaa, mihin saa. Ei tää nyt kerran. Ihan rous, ei enempää. Äiti! Ei ehkä tarvii. Mikä sä ja se on? Sä heität sen siihen samaan pakkiin, ei pysty enempää oikeesti puolet sydämtä kestää enää. Et vedä käkkärillä! Et vedä! Kuuluuko se bändi? No voiko se poistua? Niin muuten ootkin. Varmaan tällä viikolla rahaa. Olisi mukava saa pikku rauha. Näytä 5 euroa. Käykö? 5 euroa. Sä et osaa ajaa! Et vittu kaasua heti pohjaan, kun se vittu kuuluu. Mutta haluan myös varmaan vähän testaa. Hyi! Kouvosta liitto, hyi saa! Tai itse asiassa ei oo Kouvolasta, on Myllykoskella. Me tarvitaan sitten liittaa. Mä en saa mun varpaata kiven. Otka anna kiven. Älä katso. Yksikin joku näkyy musta, niin mä saan hyppää kaikki. Saako jonkun tissejä laittaa niin voi? Tänne kiven. Hello Vilmi, tänään testataan Stigaa. Juu, pistetään potta päähän ja... Tänään testaillaan Stigaa. Nyt voi mennä. Noniin. Kotikulmia, niin se homma menee. Meillä on dränkkiä, vuokra-autoja, kaupunkilaskanoja ja maalaisnautoja. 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 Klubi täbönä, nappan juomingit tiskiltä. Tunnen olevin kotona, vaikka on kotoa kaukana. Edellisessä elämässä olinkaan mehiläinen. Kun mein kukasta kukkaan, siis jäikään levy päälle. Tai parikin, eikä just... Pitäisikö mun koittaa keuliin? Ei ollut hyvä. Se keuliminen. Se keuliminen ei ollut hyvä idea. Aika hoitaa asioita, ihan vaan pyörätys alkassa.
Oma huolat tiedossa, nää on näitä päiviä, kun tiedä mitä on tulossa. Tietää et on elossa ja tietää et on vielä vedossa. Vuokra, autoja, kaupunkilaskanoja ja maalaisnautoja. Dänkkiä, vuokra, autoja, kaupunkilaskanoja ja maalaisnautoja. Dänkkiä, vuokra, autoja, kaupunkilaskanoja ja maalaisnautoja. Dänkkiä, vuokra, autoja, kaupunkilaskanoja ja maalaisnautoja. Pahat viinit, Hanesone, Stepa ja Timo. Kuskin vaihto! Sen takia Bruskita ei näytä naamaa. Vittu Se blurrataan, se oli vittu vahinko. Bruskithan ei naamaa näytä. Niinpä, koska sitten ei voida sanoa, että ketä ne oli. Oi vittu keuli! Mitä vittu? Mä enikin kuolla, kun toi pääsi ilmi. Tää keuli ympäri, jos mä istun täällä. No mulla vittu keuli, mä istuin äsken edessä ja tää keuli kuitenkin. Mä oon vittu ihan vaan. Vittu tälleen. Ja maistuu yli kaiken katukarhun kunnon koppi sekä karjalainen. Ja tilanne on melko harvinainen. Jos ei toteudu, nyt mä minä viikon toinen. Pienenä poikana Chris on pelas tekkiä. Nykyään se simppaa repus kansalainen. Ja ai niin, Amsterdamista Albert Heini. Please, vaikka siinä on potkua 5. Ja Pirkka Lager pitää mut maistissa. Niin etettiin ex-hoitojen numeroita Soneran Findista. Tosi mies ei pelkää krapulaa, vaan se aamunsa vahvasti aloittaa. Ja mäyräkoira talluttaa. Kato kuka sieltä astelee. Sama mies joka kaataa nyt kastelee kun kurkkuunsa kastelee. Auki on kala ja kala on auki. Onneksi Millerin korkit saa helposti auki. Se on alan miehille leikki ensiksi. Meidän biisit on klassikkoja niin kuin Lahden sininen. Tytölle en nosta kukkia, vaan korkupaketin ja korillisen tuplapukkia. Antaa muiden räppäreiden kummotella monstiin. Me mieluummin otettais Carlsbergin monssi. Ja sen voimalla markkinoille isketään. Juodaan, mutta ei kuunnella iskelmää. Käänny aina kaljan puoleen ja sitä en kaada pois vaikka kotipoika puoleen. 5 saunaan 6 putkaa. Liikaa Budweiseria ja ylinopeutta poliisin tutkaa. Ajako kovaa. Mä vedäs tunti. Joku 30-20 ekalla tuntilla. Joo. Ja niin Jussu, sun pitää päästä irti sitten. Joo. Joo. Ja johonkin ojan lähellä. Ensimmäiset pissut löi merkiltä ja oli kaikki ruokaa, ne ei ollut väliä merkillä. Mutta voi käyttää termiä kaljavaras, jo aina huomenna takas. Käteen mallas ja bilet voi alkaa. Maistuu niin paljon tantran virtunkin kaljaa. Välillä rankkaa mut juon olueni. Mun elämä on ihan vittu iso olupeli. Pohjina koffia, tartun karhuun kanunaansa. Tää ei toiminut! Ei Karjala, siinä on likaluonne. Enemmän vene kuin Onkohan tää turvallinen? Voinko mä vetä se tän kovissa rauheissa? Eikä että se pomppaa, että on aika vitun Mitä? Mitä totta? Jos haluun pöyställä, niin otan ale kokin. Oli mitä oli, kyllä olvikin uppoo. Ainut missä mitä en oo laikin. Tää on hauskaa. Sun pitää oikeesti käydä joku päivä testaa. Se on ihan hauskaa. Sulla riittää kortti. Niinpä.
jos te spinnaa. Saada klippi. Nokka kolari. Otetaan. Nyt tulee ympäri. Kato. Nätisti, kato. Kato. Ai. Ha. Ja vähän pekkaa sieltä niin. Vähän pekkaa leveä. Ajettiin hanskuttaa sieltä, mä kävin kääntyyn. Joo. Levitin pekkaa. Siellä on joku käynyt niinku pohjaan myöten ojassa. Apua. On niin hauskan näköistä. Eihän mä tossa tilanteessa oikeesti uskaltais olla ratissa niinku. Et vai? Mä pelkäisin, että mä oisin ojassa. Siis joo vielä kun niinku ei oo oma mönkkäri. No just ja kun se se. ei oo hanskunkaan. Lähellä. Ei ollut lähelläkään. Jos meillä olisi ollut vähän enemmän vauhtia, niin... Työntämisoperaatio, olemme jumissa mäessä. Jakso! Kyllä Chatenetilla mäki päästiin ylös pienin voimasavuin. Oho. Ja ylhäällä. Onks Jotta siellä kyydissä? Vittu mitä Jumala me lopetetaan klipit tähän ja tiet erkanee. Kato mönkkäri! Kuvataan nyt vielä nää. Sieltä vilkutukset ja... Tän päivän video loppuu tähän.